Anteeksi, saanko mä lainata noita Millenniumilla se, mitkä on? Joo, lainaa vaan. Ei mitään, ei mitään. Tuplakyösti, saatana. Täällä me katsotaan, miltä DJ:stä näyttää. Kieltä näyttää. Maailma DJ:stä käsi. Tää soittaa kohta tota hullun laulun. Missä kaikki ihmiset on? On se Jyrikin. Jyri, elää lähe mihinkään. Niinpä, just mitä? Yes! Mitä hyvä biisi? Mitä? Mun mielestä on ihan todella hyvä biisi. Vähän liian kirkas tää salama. Tää on ehkä mun lempari inkarilaisi biisi. Ne on lasit on meistä sikeä. Ne on. Ne on kuitenkin täältä vuosituhannelta. Ajassa. Se laittaa vaan ääntä tosta. Tästä pyöräytetään ääntä, niin sit se kuuluu. Onko siinä? Se pitäis kyllä. Niin se yliin vaan. Kokeile. Joo, ei tarvii enää. Haluatko sä olla karaokeissa jotain? Ehkä, mutta... Mikä biisi on? En mä tiedä siitä vielä. Siitä voi etsiä. En mä nyt, eikö sun täytyy säätää? Okei. Okay. Mä voin tulla. Ei näy sitä Jukkaakaan. Joo, no mä soitan vielä yhden biisin Jyrille. Joo.